18 maakunnallista muistiluotsiasiantuntijatukikeskusta muodostavat kattavan tukiverkoston muistisairautta sairastaville ja heidän läheisilleen. Tänään täällä Päijät-Hämeessä muun muassa muistisairaat ja läheiset osallistuvat aivotreeniryhmiin ja aktivoivat aivoja laulaen muistilangat-ryhmässä. Olen 15 vuotta sairastanut Alzheimerin tautia, mutta se ei ole mitään sulkenut pois. Mukavaa, hyvää toimintaa. Sitä on tarjolla, kun vaan minulla herää se halu ottaa apua vastaan.